Päivä. Sillä paska. Mihinkä muka? Kakka. Sen mä vaan sanon, että jos se sanoo, niin onpa sanottu. Hemmetti. Ei se sano. Kato tonne. Enne. Onko se vai eikö se oo? No voi hemmetti, että pitää olla hemmetti. Et me. No jos Onko sulla lusikka ja pullo sohvan alla? On. Ja mitähän tuo lääke on olevinaan? Ai niin. Hyvät herrat, sen kunniaksi, että me pian nappaamme sen turin. Ja mikä on toimintasuunnitelma? Se alkaa sillä, että sinä menet mikkeliin. Pistekset menee hyvin ja kuntokin on ihan kunnossa. Ja pistekset. Se on päivä taas pilalla. On siinä kaksi niin samanlaista. Teillä taitaa nyt olla here. Purhapuro on purhapuro. Olinko minä termittu ja olisinko minä Siis. Ja nyt mä oon perustanut rauhan yhdistyksen nimeltä Hoijan turva. Lue. Täten lupaan tappaa kaikki. Just. No, mitäs täällä istuskellaan? Tuunareita vetetään nyrkillä päin. Hieman ylempänä käytetään hirttämistä. Jokainen, joka ei puolusta maailman rauhaa, kärsii vielä niin, että tuntuu. Kuule nyt yksi juttu. Siis. Anteeksi vaan. Sanoko rouva mahdollisesti, että siis... Sanoin. Sinä oot nyt niinku psykiatri ja Sörsselson on Sörsselson. Antaas tulla. Haluatteko te 500 markan vai 1000 markan käsittelyyn? No mikä ero niillä on? Jahka TV näyttää, että ne pitää täällä salaista kortilla, ne menettää rahansa. Joo, päivää. Annatko sä yhden markan? Kuule, tää kirje ei oo kirje. Mitä? Tää on nimittäin kirje. Mies ei ole mies ja ano jo mies loma. Niin eräväpeli kuin suus tämä. Ei täsmää. Entäs jos kyseessä olisi tommonen joku... Mulla on se. Te ilmeisesti yritätte pitää minua pillistä ja vedette suoraan paskaa. Ja sitten me alamme leikkaa kestä. Valmistautukaa alasti! Aamuletskille lähtöä varten aikaa 1 tunti! Käytävälle! Pari käytävälle! Järjesty! Mars! Aamuletskille! Mars! Alo? Pistää mun piiluun. Kiitos. Alokas turha, mikäs vaivaa? Ettekö tiedä missä on? Mitä? Taakse! Alokas turska, moro. Tulihan se lopulta valmiiksi. Mikäs se on? Suunnitelma harjoitusmenetelmien ja kovapanosmenetelmien. Tämä on minulle hyvin tärkeä menetelmä. Siitä riippuu paljon pääsenkö menetelmikurssille vai en. Olen kutsunut teidät ruotsalaiset tänne levittämään tussut. Meillä on kyrpä laukeamassa. Meidän käsitlevi on virsattu. Ulof Palme Sörsselson.
Minulla on nimittäin sama ongelma kuin hänellä. Ei kai. Minä harrastan sitä. Se lyhyt ja lihava on taas ihan lihava. Sörsselson ei ole Sörsselson. Sillä on semmonen tauti. Mitä sä teet siellä? No en No hyvä on. Tässä pullossa on pullo. Mille se maistuu? Mille? Mitä minä sanoin? Mitä se sanoi? Minä sanoin. Mitä minä sanoin? No miten No niin? nyt tapahtui se. Niin mikä? No vittu, vihdoin. Pistä mut helvetillistä monta tuntia päivässä. Siis mitä? Tappiukkuja! Ja nyt akkakin jo tahtoo. No sen taas hoitaa. Nyt se on Ja sitten yksi asia. Kun sotalietsojat lietsoivat sotaa, niin rauhanturvajat pelaa. Ja sinulla on Sörsselson. Laulapas vähän punkkia. Kiitos riittää. Minulta lähti kaikki ikinät yhtä aikaa. Ei siellä ole muuta kuin turvoksissa. No monesti käy niin, että just kun potilaan perseet on saatu niin sit niitä menee uudestaan. Monttu kiinni, kun ne saa kunsta Aha. Entäs teille? Mitäs teille? Turpoa. Minä olen tehnyt mielenkiintoisen lääketieteellisen havainnon. Te olette nainen. No niin, se rupee kylmään katsomaan. Johtaja kun rupee kattoo telkkua, niin se näkee telkkun. Nauhoitetaan siihen vähän tissiä. Poika. Jaha, kello on 2. Nyt katsotaan lorttoja. Lakikin se varmasti kieltää. Kiitos. Jos vaihtoehtoja ovat... Ai jaha. Sen takia minä just herran puheelle tulinkin. Laithan eivät koske teitä. Ja tässä politiikassa on justiin tärkeää se, että saa pallinsa pohjata. Sinullakin Reino varmasti on niin monta. Ei tule kuuloonkaan. Ostin eukon tosta läheisestä eukkopaarista. Häh? Huomenna otan siltä. Sörsselson menee naisiin. Se on Sörsselson. Härski. Just niin. Tästä saatte vielä karvo. Se on elinpeestä. Olkaa hyvä. Herra, olette johtaja. Tässä hotellissa teidänlaisenne tyypit saa olla. Heretittu. Minä tahdon pariston. Olkaa hyvä. Kiitos. No niin, terve. Meillä tänään täällä on ilotaistoja ja hauskoja kilpailuja. No siinähän sinulla Uno olisi taas erinomainen tilaisuus tilata munan. Löytyykös tästä pöydästä ketään Nureevia tai Travoltaa? Tietä häntä. Mimmoisetkas palkinnot? Ilmainen illallinen ja Ja minulla on kotona nyt niin kivaa, että tulee täysillä vaikka Mikä niitä kavereita oikein vaivaa? Mitenkäs tämmönen paranee? No se paranee itsestään. Tästä 5 markan sekit. Herrat ovat juuri liittyneet rauhan miehiin. Me emme hyväksy. Me emme hyväksy. Rauhan miehet. Hyväksy. Ei. Alokas turha. Everstin määräyksestä kaikki joutuvat haastamaan. Everstin puolen tunnin kuluttua. Tuu maasta turi. Jaan seuraavaksi eilisen kilpailun kiertopalkinnon komppanian parhaalle. Komppanian paras suoritus oli yhteispisteeltään 4444 ja sen teki. Parin viikon kuluttua on sitten kunnallisvaalit. Ja kun pari viikkoa on muuta. Minä aloitan kohta parin viikon aloitustilaisuudet. Minä teen kansalle 10 lupausta. Lupaus 1. Kenenkään ei tarvitse maksaa veroja. Lupaus 2. Minut valitaan. Ja sitten minut valitaan. Minä lupaan, jos minut valitaan kunnanjohtajaksi, että ei ole ruokaa. Ei niin grammaakaan. Voitko isukki tulla ihan pikkusen tuonne ulkopuolelle?
Anteeksi. No niin.